Niin, maistetaan nyt se. Minkälaiset kirjat on poika tehnyt? Aivan helvetin hyvää kirjoa, hei. Jumalauta. Tää on aivan täydellistä kirjoa. No terve, terve! Mikä oli pojalla mielessä? Joo. Ota toi mun verkku tosta ja pääset kotiin, mutta älä sit saatana oo sen kaasupolkimen kanssa kauhean tiukkana, kun kyllä se ottaa sitä bensiiniä jo aika kovasti toi kone. Katos Päive, no mitäpä laitetaan? Kuulepa, nyt se olisi oikein sisun näköinen homma tässä. Käy jakamassa näitä H-kaupan mainoksia tonne kyläläisille, niin minä maksan sulle sitten vähän siitä vaivan palakkoon. Ei muuta kuin käyt puottamassa vaan jokaisen laatikon yhden mainoksen, niin sillähän se siitä sitten. Miltäs kuulostas? Kato, Kesselinperän Nassikka saanut murropaketista ajokortin. Kerrottiinko siinä paketin takana, miten puhallushokeessa toimitaan? Kun tästä patterit loppu vai minkä ihmeen takia tämä ei lukemaa näytä? Ei tuon näköinen sälli olla se.
Mä en sitä maksun poikasta. Ei sitten muuta kuin hyvää päivänjatkoa vaan.